No niin, eli tässä on taustalla se, että eräs kaverini, tupakaverini, teki pienen jekun. Nyt on sitten kosto mielessä minulla. Minun punkka. Erittäin särmän näköinen. Aivan mahtava. Kaikki on niin kuin pitääkin. Mutta sitten tälle eräälle henkilölle vähän vääränlainen. Mutta kumminkin särmä. Pieni käytännön pila. Kosto. Ei ole särmä. On särmä. Saattaa kaveri miettiä, että mihin ruudut on kadonnut. Mutta kuten näkyy, niin siellä allahan se on hienosti kivasti. Ne on kuntoilemassa juuri. Saa nähdä, mitä tapahtuu.